Terve, MacPC tässä ja onneksi se oli hyvää uutta vuotta teille vaan kaikille. Me ollaan tässä nyt tämmönen uusi... Se meni jo! Joo, ihan sama. Joo, minulla on tässä uusi video, pelataan MVM. Niin, mä oon kattonut tässä todella hyvää anime-sarjaa. Arvaa mitä? Tai ihan tietää, mutta en jaksaa arvata. No onko arvaa. Onko se tuo, mikä sulla on profiilikuvana? Ei se. Se on semmonen... Sen nimeltä kuin Jojo's Bizarre Adventures. Ai joo se! Aika hauska. 吸血鬼の息子を絞り出したのか。ジョースターさんはまだ諦めていねえ。なんだ、その緊張した構えは。まだやる気か。あがいても、あがいても、人間の努力には限界があるのさ。波紋法の修行努力など、無駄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 
hetkinen. Mä oon saanut tätä TF2-sopalle. No. Nääp. Mitä? Äkkiä mä tuun sut alle. Ei, se kaatuu. Ei. Ei se kaatuu. Se ei toiminu. Mä vaan käännyssä sen uudessa. No nyt mä saan sinä edes pois päältäkään. Voi. Vittu sun kanssa. Siis... Kaikki mä vaan kosken tuhoutuu. Eikö no? Sä katosit Serulta. Niilo. No. Mä painon siitä, että kun sä tiedät, kun pelit on ylhäällä, kun sä laitan he sinne ylhäälle, niin mä laitoin se sinne ylhäälle, koisin painaa siitä, että mä pääsin takas peliin. Sitten kun mä oon päässyt, mä ajattelin, että no hyvä, mä lopetan ja käyn nyt sen uudestaan. Ja sitten, kun mä olin lopettanut sen, niin sitten se kyllä, että joo, kyllä. Eikö äitisi opettaa sitä tietokoneiden kanssa? Ei pidä pelleillä. No niin, nyt Joni, älä tee mitään. Älä tee mitään. Sitten kun tulee seuraavan kerran, kun pidetään oikein niin nappia panoa, niin huudat sieltä, äiti, mitä pitää tehdä? Tai sitten lähetät vaan viesti tuonne Microsoftin supporttiin. Joo, mä silleen, että mä laitan tuossa pelin ylhäälle, eli pelin niinku pienelle ja mä saan sitä takaisin Microsoft, mitäpä teen? Eiku, lähetet tonne PlayStation 3 tonne tech-supporttiin viestitä. Eiku Matti, mitä mä teen? Mä pistän Valvelle viesti, että... Anna hattuja. Help me! Help me, Kaben. No niin, löytykö? Löyty. Yes. Ainakin se lataa jo. Kukku, et nyt lähde! Okei. Okay. Oh heavy, mä oon medic. Mitä mä äsittän? Sillä löi joo kyllä. Miten tuhlata miehistymis... Mikäs mä olen siellä? Pyrro? Miten tuhlata miehistymisliput? Oh medic, toinen on heavy. Pyrro, heavy, demo, medic. Nää mä menen. Vai metsämies sniper? Ei, mä menen demoon. Mun tein pahoja uutisia, Joni. No. Lataus ja laattaus nerfattiin. Sillä ei oo enää se super... Se ei oo enää se one...
One Knock. Se ei ole näin sellainen OP, se on vaan sellainen, että niinku, sä niinku, sinä on, se on paska nykyään. No ei mua suulemmin haittaa, kun en oikein tykännyt siitä. Mä väitän mun paistinpannun. Engage! Hei, Niilo! Vaikku vakku saa. Missä? Joo, meillä on tää vlogpyro. Se oot sä. Hienoa. Hei, mullakin on tuo kilpi. Hetki, odota. Onkaan vlogpyro. No mä luetan, mulla on sama. Olen huomannut, että haulikko mitkä on mitkä aset sulla on? En ikinä muista tää liekin heti nimeä. Ja, sitten haulikko ja palokirves. Se tavallinen. Joo, se tavallinen mitkä on niin tätä piikkilankaa ympärillä, vai oliko tää palokirves sitten? Joo, se oli sammuskirves. No joo. On sulla nauhoitus päällä. Ei tuu tänne spawniin. On sulla nauhoitus päällä vai? On. Elikkä kaikki me ollaan samikset. Ai joo, sulla ei vaan rakkaus. Me ei oo samiksia. Mitä tuo Spy tekee? Eihän se oo hyödyllinen MVM:ssä. No ei mekään. Ollaan me hyödyllinen. Missä sä oot? Joo, sä oot siinä. Mutta tähän olisi hyvä laittaa tuo. Ota toi Laran merkki pois. Let's go, mates! Let us move! Koska sitten me otetaan samanlaisia. Ai sitten me ollaan samanlaisia. Niin. Mikä tuo tuuhlahdus oli? Jope! Mun häntä niin... Nopeasti. No hyvä on. Everybody ready! Tiedätkö sä otetaan pois? Tiiän. Älä mulle yhtään siinä. Nyt me ollaan samiksi. Ja nyt kun mennään! Vlog army tulee! Mennään! Go! Go! Hyppä alas! Vlog pyroa päätä sinne tässä. Sä pidät pohjassa sitä vasen. Ja sitten juokset. Ei mulla tuu! Mä annetan vlogitrinaa! Toivon mä annan kun muuten yhtään pelataan niin pro. Sen on se. Mutta kaikki. Pommin puteella ne jäähän, kun mä oon kysyä näin palaa. Mulla on pitää selittää.
tuo Air Ray. Niinku... Niin. Kuvitte se niinku kymmenen kertaa nopea. Se... En! Sä pelasit kun sä Get your upgrade station before they return. Voi paska. Stevenson. Ei serku. Please. Minä. Ei. Fish. Sota kuvat. Mitä sä vastu mun kuule? Joni? Puhu mulle. Joo, sun ääni on väseutu. Ongelma, internet. Before my love, I'll be there.